kaikki meistä on jossain vaiheessa elämää miettinyt, voiko pelkillä herkuilla elää? Suklaa. Seuraavan viikon ajan, jos mulle tarjotaan jotain muuta kuin suklaata, niin mun pitää... Otaks omena? Niin mun pitää kieltäytyä, mutta suklaasta en kieltäydy. On päivä yksi ja tää starttas nyt. Tässä on kolme eri osa-aluetta, mitä me katsotaan. Ensimmäiseksi me mitataan fyysistä jaksamista. Kolme liikettä. Leuat, penkki ja kyykky. Meni 13 tai 14. Viikon päästä menee 20. 20 on tavoite. Laitetaanko suoraan 100? Menee. Oi vittu. Kyllä. Yeah. Siinä se on maksimi. Jos sä et nosta 100 kiloa viikon päästä, niin saat mulle elkää 50 euroa. Ok. 90. Tekniikka kun sinne saa. Toiseksi me testataan mun älykkyyttä. Siltä nyt ei ole hirveän isot odotukset. International IQ test. Häh? Nää pitää mua ihan pelle. Palloja jo löytyy. Sitten on tuommoista ja vähän tuommoista. Otetaan potti kotiin siitä. Häh? Tavoitteena, että kun mä teen viikon päästä uudesta IQ-testin, niin tulos on yli 100. Ja kolmantena on laboratoriotestit. Nähdään, kuinka paljon muutoksia tapahtuu mun kehossa. Ja kuinka paljon mä tuhoan itseäni. 140 on niinku verenpainetaudin raja. Ja 96 on myöskin koholla. Että yli 85, niin on pois sitten myöskin koholla oleva luku. Siitä on 7 minuuttia, kun kävin lääkärillä. Ja se just soitti, että kannattaa syödä vitamiineja, jos vaan niinku pystyn C-vitamiini. Ja ilmeisesti erityisesti pitkäaikainen suklaan syöminen voi aiheuttaa jotain luukipua ja masennusta. Ja noiden positiivisten lääkärilausuntojen jälkeen mulla onkin ekan kerran oikeesti nälkä. It's time for a little bit of chocolate. Haluatko sä suklaata? Häh? Ai ei, okei. Tultiin romanttiselle treffeille, hienoon ravintolaan. Ai et. Niin, sen takia pitää syödä hienompaa suklaata. Jotain hienompaa suklaata. Hyvää. Erittäin harva pistää. Mä juos edes kilometriä. Ja pistää. Ei tunnu kivalta. Suklaa ei tee hyvää. Aletaan lähestyä kolmatta päivää ja tää suklaa syönti alkaa tuntumaan. Kuunnelkaa mun mahaa, kuuletteko? Siellä ei ole kaikki hyvin. Liikettä! Mä oon tähän mennessä syönyt vaan patserisinistä. Jos miettii, niin se ei voi olla paras suklaati, mitä syödä. Best chocolate to eat for real gains. Tumma suklaa auttaa kehittää terveyttä ja suorituskykyä. Nämä terveysvaikutukset, mitä tummasta suklaasta tulee, niin ei liity millään tavalla näihin kevyihin maitosuklaa, mitä nyt tuo Fatseri siinä on, mitä mä oon tähän mennessä syönyt aika lailla. Eli nytten lähdemme kauppaan. Mua vähän jopa pelottaa. En oo ikinä syönyt 99% suklaata. Nyt tulee rehellinen mielipide. Maistetaan eka 90. Hyi vi. Miltä 99% dark absolute sitten maistuu. No niin, tuo on hyvä. Mä syön tätä nyt levyllisen. Hm.
tulin katsoa Tampereen ulkojäätilanteen. Nyt mä voin tulla tänne treenaamaan, niin mä oon iskussa sitten Ronin lätkäpelissä. Vähän aikaa sitten alkoi iskeä mun heikotus. Vielä voi kävellä. Ja nyt ei kyllä uppo enää suklaa. Suklaat on pakko syö. Koska jos ei syö mitään, niin kuolee. Nyt on pari edellistä tuntia oikeastaan koko ajan oksettanut. Ollut semmonen, että ei tiedä milloin laatta lentää. Nyt on vasta kolmas päivä. Vielä on 4. Olisiko tää niinku huijausta, Daimi, koska se olisi hyvä. Tekis kyllä mieli. Jotain hyvää tekis mieli, koska toi Fatseri sininen ja tummasukilla tulee pikkuhiljaa jostain aulista ulos. Mä nyt tiedän tän pelin sääntöjä kunnolla. Onks toi ton syöminen laiton? Koska tossa on tyyli saman verran maitoa, kun on tuossa Fatseri sinisessä. Mikä herkku tulee mieleen sanasta suklaa? Banani. Tää menee kyllä suklaatista. Harvoin unelmoi ruuasta tälleen. Oikea ruuasaaminen. Lihapottumuus. Lääkäri sanoi viimeksi silloin maanantaina, että on laittoman korkea. Tästä 40 on niinku verenpainetaudin raja. Nyt se on 155. Toivottavasti myös selvii ensi viikkoon, niin sitten lääkäri voi kertoa, mitä hän on mennyt. Tähän mennessä, kun mä oon käynyt kuseen pissalla, niin on tullut kirkasta. Koska mä oon aika paljon vettä, mut nyt, ekan kerran, tuli melkein jopa ruskia. Mäpä näytän sulle. En oikeesti. Mitä sä luulet? Ja sitten alkoi matka kohti Helsinkiä, jossa tapahtui yksi mun elämän suurimmista mokista. Tai itse asiassa se ei ollut mun moka, vaan Danielin. Oh mamma mia. Tuplalihalla ja tuplamajoneesilla ja aurajuustolla. Ja saatan resiitinkin tavallaan tähän kaateen näköinen. Kerrotko sä jo, minkä takia me tultiin Helsinkiin katsojilla? En mä sano mitään tästä. Vapa itseäsi. Mitä? Äijä! ensi viikolla! Milloin tää selvis? 7 minuuttia. Meidän pitäisi olla koukus videolla. Daniel sanoi, että torstaina. Nyt me ollaan täällä Helsingissä. Torstaina oli totta. Tuus ensi viikon torstaina. No, ettei tulisi liian surullinen olo, niin me päätettiin pitää romanttinen bromance-ilta. Siinä teille. Maistakaa. Mm. Mitä maistuu? Ruis. Sulla lapsena olisi semmoista Play-Doh, semmoista vittu vahaa. Se olisi pistänyt simmoinen suuri. Se etsi jotain kemikaalista vahaa lapsena. Eikö se tiedä? Mua voi olla vahaa. Andreaksella on paha hetki menossa. Otatko sääkin? Kyllä, otan. Kyllä lähtee. Perjantai oli kansainvälinen herkkupäivä, mikä tarkoittaa, että saa ostaa herkkuja. Con cabelos cor de mel singela. Seu nome é Mabel. Kato nyt kuin kaunis, mutta tätä ei kyllä vielä viitä syy. Tää voisi olla palkinto sitten, kun mä läpäisen tai jo maanantaina 3:00. En mä kyllä sitten enää syö tätä. Tää on sit niinku meikän jogurttia. Tumma suklaata sulatettuna näin. Kyllä mä nyt huomaan, kuinka tää tuntuu. Se energia. Mä kävin lenkillä ja juoksin tuolta nuo portaat alas. Hienot näkymät. Ei oo ennen käynyt näyttää. Ei vaan jaksa. Mut jos ei jaksa, niin pakko jaksaa. Mä en jaksa enää. Mä haluun ruokaa. Ei suklaa tänneekin. Lauantai aamu. Tuli vessaan. Sieltä tulee joku kraatteri tällä hetkellä. Nää asiat mitä mä teen, mä saan tän ulos. Mä oon ikinä ollut tässä asennossa pöntön päällä.
kyykyssä. Ei naurata. Siitä on nyt kohta puoli tuntia, kun mä tulin tähän. Tule ulos! Mä en tiedä, kauan edellisestä klipistä on. Vähän oikeesti pitää mun syntää sormi perseeseen vai mitä tässä pitää. Nyt mä päätin, että mä teen sen. Yksi ja puoli tuntia myöhemmin uskomatonta kipua kestäen hän selviää. Kiitos. Kiitos. Tilanne on se, että mä haluaisin mutaa kakkua, mutta onko se tarpeeksi suklaista? Mä en tiedä, niin kysytään IG-storissa, että hyväksyykö ihmiset. Siinä sitä on. Niin hyvä. Tän viikon jälkeen mä tuun nauttimaan jokaisen ruoka-annoksen niin kuin se olisi viimeiseni, koska sen arvostuksen jokainen ruoka-annos ansaitsee. Mä ootan niin paljon, että mä saan oikeeta ruokaa. Se on ainut asia, mitä mä tällä hetkellä haluun. Mulle kaikki vaikeimmat hetket tällä viikolla oli ne, kun aluksi tuntui, että jaksaa ja kaikki on hyvin, mut sitten yhtäkkiä tuli romahdus ja ei jaksanut tehdä mitään. Tuntuu, että jaksaisi nousta sängiltä ylös. Mut vielä on tärkeimmät jäljellä, eli kuntosali ja laboratoriotestit. No niin, nyt on aika. Muutama päivä ennen kuin mä aloitin tän, mä punnitsin itteni ja mä painoin 73 kiloa. Katsotaan paljon nytten. Eli suklaa laihduttaa? Niin. Siis viimeksi oli vissiin 13. 17. Nousi. Suklaa. Toi on sairas. En ois ikinä uskonut. Muistatko mitä mä lupasin viimeksi? Mä jos muistan. Ei nouse 100 kiloa penkistä. Sä lupasit rahaa. Rahaa. Heillä on kyykky. Niin kuin mä sanoin, äiti on synnyttänyt nössä. Ensimmäistä kertaa 100 kiloa. Ikinä syrjitä. Ja sit oli ratkaisemaan laboratoriokäynnin aika. Ja tässä tulokset. Start IQ-test. Viimeksi tulos oli 92. Tänään se on ainakin 100. Häh? Mun älykkyys ei nousu yhtä. Ja tässä näkyy kaikki lopulliset tulokset. I don't cross my teeth. Say pretty please, or speak in little white lies. Sä varmaan mietit, onko sitä hyvää. Toi on ihan hyvää. I've got a